Tulee vielä muutos. 167,5 on nyt Joutsela pyytää. Ja Joutsela 69. Joo, 69. Jaa, se on joo, pisteessä. Pisteessä menee sitten tämä ykköseksi Voholaan 81,08 ja nyt tulee, jos Joutsela ottaa tän, niin Joutselle 81,51. 167,5. Ei mikään tekemätön rauta. Joutselen ennätys on 165. Mutta nyt on sitten vähän enemmän painoarvoa tällä nostolla, niin tanko valmis. No niin, Sanna, nyt sitten. Aika on. No niin, nyt sitten. Pistenostossa pisteessä parhaaksi. No niin, Sanna, nyt sitten. Nostoa, no